Kantaselle kantale sisään Dalekille. Dalek kääntyy, ei saa katkota, mutta tietä tulee! Kello loppu ja sitten vasta ratkaisua tehdään. Se ei Rocket! Viiden kaksi lakua, niin kyllä tää kevitänne, että pitää, että Rocket kaatuvat ne yhden reitossa batteria. 28. Yrittö on yhden pelitilanne kuorin päässä. Satasen rikkomisesta myös. Kentälle Kantonen aja. Saanut omaa peliä paremmin huomaan. On osoittanut jälleen, kuten nähtiin, klipeistä. Oikeeseen osoitteeseen. Joo. Otetaan palan Rocketille. Rocket lähtee haastamaan sitten. 8. Violetti 26. Vihreänä. Kolme pisteen heiton. Eroa 11 kun Rocket. Antaa keskustaan. Pääsee peintiin hakeen Rocketin. Ja urallaan. Kustavasti pelataan sitten. Mihelletä ja Kraken tulee sitten sieltä kuin varkain korin. Ja nyt Jones. Leikkaukseen Kroketille ja Jake Rocket käy pistämässä hatun. Viilämäki. Loppuun saakka, mutta Kraken. Paljon. Rousseau vastaan Jones. Rousseau. Superfait. Oh, continuasi. Il va bien sorti. Il va bien. Sta bene, non era difficile. Perelle nostaa sille. Sillä kaksi pinnaa. Kun Crockett löytää rullaamaan Dolekin ja Dolekin. Menehän tavasti. Löytää hienosti Crockettin aika kuulosta tilasta. Sinne on aivan. Never miss. Crockett with the rebound and Kantonen. Crockett asettamaan screenia. Ei tulekaan. Kantonen sisään. Palauttaa Crocketille. Ei ole uponnut tänään. Uppoako nyt? Nyt uppoaa! Crockett lets it fly in the three-pointers. Jones. Crocketille ja Crockett! Tulee keskustaan vain! Nopealla juoksulla se toteutuisikin. Boom! Jeffy! Un clip muito harmonioso, em que um bom basket apelativo, em que a força do clip é mais importante. Ah!
tilanteita, niin se pääsee ajamaan. Sanders spins, puts it up, he gets rejected. Crockett knocks it away, now gets it back. Vasemman käden leijapissa, Jamie Crockett toisesta päästä. Crockett tarjoaa leijanaan! Ja nimenomaan tästä kaudesta keskimmästä kakkonen sekä tuo kolmonen valikko, niin se on kun... Käsipallo pelataan, hän on vastassa, laitetaan Kankille kulmaan, sieltä lähtee hänen heikkonsa ja sehän